Joo, Ja aika akkurat. se alku oli niin lekeä, niin mä sitä vittinyt, mä pistin vaan perään lisää paskaa. Joo, hyvä. Oletko sitten kuullut se himisen Poison Girl? Tulee aina sitä mieleen tota, te. Aha, en with ehkä my poison boys. Musta nukka se himi kuulosti noihin uuden teemme. Eikö se tule, että himuri imee munaa, him? Niitäkö se tulikin? No, no sit se tulee ihan oikein. Niin. Se onko sun tota, vaimo hinuri siis? Ei sieltä varmaan kysy. Ja tossa vastaus. Niin. Ollaanko kakkosella vai mennäkö tuonne ykköselle suoraan? Se olisi paljon kätevämpi alue. Mitä? Mitä? Mulla ei tässä koirinkaan. Riinerille. Mennäänkö tuonne ykköselle suoraan? Vai? Tuo jo tuossa kiertää tuossa. Jumalan selän takaa tuota. Ja se kuulee, mutta se ei puhu. Se hoitelee. Ei, kun mä tässä... Hoitelee. Sano, että hoitelet. Sano nyt. Onko liiteri kautta pyysyssä? Saat ehkä respektiä ihan älyttömästi joltakin. Tuolla meidän takana ammuta. Hyvä. Hyvä, että edes. Ai saatana, ei vielä heavy. Ja sit muttu, mitä vittua nyt on? Hakataan puukolla ja... Joo, siis se vissiin se meni sen kun soidun kanssa tohon öljyyn. Joo, se on. Mä ajattelin kanssa vittu kamaa polttaa. Kuuleis mä poltin karjani. Kari poltti takas. Tyyttyy, mennäänkö kaikki tää kautta? Ja sit vähän huumeita täällä rännissä, joo, joo. Ränniin, ränniin. Huumeet vetään ränniin. Toolbox oli siinä alhaa. Ja mä poltan. Ei, se on, piraatismi on kielletty. Vittu, se on tietysti tuolla se posse, kun ne räiskääs. Hei, unohdit laittaa ansat tänne. Laita peenistä. Nyt mä poltin to levy. Hei, täällä on se putser. No niin, ehkä varmaan tuo kluu tuota. Saadaan onko luu ulkona, kun ajat? Saadaan massit sitten kerättyä tähän meen. Hei, pitsi oli kotona. Se tuli tuolta oviaukosta, kun te kävelitte ohi kattamat. Just sen, et kukaan vittu nurmikolla. Mä käyn hakemaan se luun sitten tosta. Ah, sitäkö me menisin mennä? Mitä sä se oottelet siinä? Meillä on sitä rahaa niin vähän, Pasin. No niin, mennään vaan. Löytyisiköhän tätä asetta, tähän löytyy heti kirvestä. Yes. Mitäs mulla on? Ei vittu, onko tää kiinni tää ohi? Noniin, joku sytytti tulee, että mistä mä olin tulossa. Joo, ja tuo toinen päätö kyllä. Come on! Tää on vielä öljy. What the fuck? Mä oon pakko mennä vaan läpi. Ei oo. Valkoinen on. Joo, täällä on sitten ansat täällä. Joo. Täällä päädys. Tuuks mä sinne laittaa aika, kanssa? Aika rassiistista, hei. Yeah.
Valkoinen on. Onko se nyt rasismia todeta? On, on. Jos se, mutta se on valkoinen, se on rasismia. Jos ah, se on, totta. Jos se on musta, niin sit se ei oo. Tai kummasarin. Saa symppispisteitä sitten. Eiku, just... Aina, pitäisikö se pistää mylläämään? Joku semmoinen tumma ihminen tubettaja, jos tota, reagoi video, missä tota, tumma ihminen nainen, niin tota, selitti, että miksei se halua seurustella valkoisten kanssa. Tiedätkö silleen, että just selitti, että joo, että tykkään tästä mun tummasta väristä ja mä haluan pitää vereni puhtaana, että sen takia mä voisin ikinä niin kuin, olla valkoihoisen kanssa. Niin, sit se, ja et sääpä siis sinne, mä laitan Ansan tohon sitten vai? Siis tää on ansuttu tää talo. Niin, mä laitan tähänkin vielä. No, perkele. Mä tuun sit sinne. No sinä se Ansa. Ai jaa, sä laitoit sen jo. Oikein merkkasinkin sen. No. Oi vittu. Ai jaa, mä kuolen. Ai. Eihän se nyt ees alkanut ees mitenkään. Tää on päin perässä. No niin, sit se vaan totesi siinä, että... Että niin, että se on ihan ok sille, että jos niinku... Ei sä enää ansaita. Rappas, mä menen tästä. No etkä nyt uudestaan taas mene, kun mä ansutan tässä. Koita nyt, make your mind. Tästä on hyvä snipata, hei, tästä on hyvä reikä snipata. No, en mä nyt enää uskalla laittaa, kun sä ravaat tuosta koko, no laitan mä. Miks et uskalla? No, kaveri rampaa koko ajan sinne. Niin? En mä enää uskalla. Niin, niin se juttu oli joo. Niin. Tota, sitten se vaihtoi niin, että no ihan, siis jos valkoihina sanoisi tommoista, niin sehän niinku, tämän, hirittäisi munista, tiedätkö, rasistina. Mutta sitten kun tumma hänen sanoi, niin sitten lausui, että joo, ihan joo, hyvä pointti. Mitä siellä tapahtui? Pasi räjähtää ihan justiin. Kun ei koskaan voi tietää, onko se niinku... Se on ihan tulessa. Se on vaan Ese, oot sehän tulessa. Hei, lamppu tulee. Auttakaa mua nyt tässä pelissä. Heitin sitä palleille. Varo! Varo! Nyt se Ansa on Pasi poistettu. Nyt mä juoksen sun Ansa. Mihin sä ne Ansat sitten laitoit, Pasi? Sille oville. Oville. Avaa ovi. Seppo hovi. Mäpäs laitan vielä tohon hi... Joku apui tai myrkky. Katot, aha, se voi olla ese. Joo. Katotaas, olikohan se ese. Olikohan se? Joo, mä laitoin siihen hissin, niin kuin se, että jos ne tulee hissille, niin sinä on sitten. Se myös. Joo. Yleensähän tämä on tämä legendarinen lekaatarkastus, että oliko se. Ei, kyllä mulla on... Joo, sulla on se uusi klassikko Lapio. Kyllä vaan tekis mieli. No ei kyllä näy ketään, niin kai sitä voi vähän. Joo, lähdetään äkkiä karkuun. Olis kyllä viereisellä, olis tuo toinen pointti tuossa viereisellä. Mitä? No sinne siis. Sehän tuossa exitin. Ei varmaan mennä. Sehän on exitin matkalla. Joudutaan menee silleen. Jos otetaan päivän eka voitto, niin sit saadaan katoa. Nää pelit menee hyvin. Mikä voitto aina vittu? Ensin pitää ekaa voittaa, Sehän on häviö, että ottaa vain yhden pointin, kun olisi kaksi tarvi. Niin, ei se ole mikään voittu. Ei varmaan uskalla tuo esee nyt, niin mennään sitten. Saadaan rahaa kotiin ja nikkelingeli. Joo, mennään tänne. Täällä se on se exit. Tässä on ihan eri re. Ei tuolla ampuu joku. Jaa, ei sinne kannata mennä. Niin mihin sitä altinkaan juoksi?
No siis tonne, tuolla suunnassa on se exit. Mistä meet? Hei, exitille nyt! Jaa. No ihan väärään, tuolla on exit, hei. Mä en saa sinne exitille, mä mennään tänne. Härnätään vähän koiria sen. Joo, mäkin härnäsin. Tähän jysähti vähän. Oliko semmonen jysääri kuule? Taisi olla. Hei, heinähattu. Hei, heinähattu. Kaiva kiveksiä. Ja vilttimuna. Onko täällä ketään talon sisällä? Vittu, kun näyttää nuo omat kädet viholliset. Vähän vierasta kättä. Tuo olis kuule vierasta kättä tarjolla, hei. Maistusko? Hää vähän siisti. Oli pekkaa voittaa. Mä ajattelin, kun olis vierasta kättä tarjolla. Vähän siisti. Hei! Oho. Voi vittu. Tulee sotkua tänne. Siinä kauan käy. No niin, sotka. Se on... Kauan ei kaverilla meikkynä. Kai nopeita toimintaa. Se on kuin... Pitääkö nyt vaihtaa aseetta? Kun... Vaikka ei mitään tappanutkaan. Joo, huono ase, kun ei tappanut ketään. Saipas pitkästä aikaa panniin tohon käyttöön. On yllätysken. Oi. Teilläkin on vähän tikkaria tarjolla sulle. Jaa. Tarikko sun tikkari. Joo, no se on sitten iso. Ei ollut eseen tikkarit tarjolla. Aine vaihdottu sitten muuten äijä. En. Samalla. Aine pitikö kuolla ennen kuin vaihtaa automaatti, selvä. Mut tällä ei saa enää näitä tuplapounteja. Ei mitään. Kun ekaista Expressissä saa sen 20% postin dollareihin. Talvi kikettä miseliinin. Laittaapa hyvän. Okei. Okay. No. Okei. Taide kriitikoksi siellä samaan aikaan, kun olis pikkaria ja tikkaria tarjolla. Ja... näyttääpä hyvältä. Pitäisikö ottaa Martti Henrin tämmönen ihan ilman mitään. Tätä mä en oo edes avannut tohon. Marksmanin, mutta tämä vastaus on tommonen ihan sitten kompensoituu. Ai niin kuin pitkää pippua sille lyhyelle. Niin, sitten vähän tukemaan se laitetaan tuo. Duke. Jätkee kuin piipun no. Herttuvatara. No, vähän fiksunut. Kiitos, Ese. Jää se sanoo oikein. Sano, että sehän on fiksua. Tästä nyt otti itse. No, se on samoja sieniä, mitä sä oot vedellyt. Ai vittu, mitä tän on edes killattu äijä? Mä oon kato, pitää vähän kompensoida. En kato vaihtanut äijä.
No. Se, miten... On tuolla skillejä pari, mutta... Miten ne on sun taskut nykii tolle? Ihan kuin joku oli sun taskuilla vatkaamassa. Kenen taskut? Sun. Ai mun. Niin, se on niinku... Sit kun vielä ähisit sen päälle, niin... No se on munaa taskussa. Miksi sä taskussa ajat? Sä leikannut jonkun munan irti vai mitä? Eikö se munan pää on sillä taskussa, että sitä on hyvä vatkata sillä. Make the thing straight sille. Get the thing straight. Ei vittu, akku loppuu, mun vaattava akku. No, mitäs Roope? Ai, ai, onneksi ei tainnut kuulla enää, että olispa itseltäkin loppunut akku. Jää. Ennen kuin sanoo loppu. Hävää. Hävää. Tää se tapahtuu. Ei vittu. Tänne saatana usvan kartta. Se oli johonkin koirapuistoon lähdössä siinä. Hävää. Ja nyt mulla perkele on tämmöstä. Ei oo silupyssiä. No niin. Joo niin, pelipilalla. Mennäänkö exittiin? Joo, ja ammutaan se esiin siihen exitiin. No. Laitetaan vähän kovemmalle vielä, että kuulee joku hiippaa. No niin, linnut. Teidän aika lähtee karkuun. Mun jätkä enää susta hyppää. Onko Madonnalla? Pornoriikkelillähän se on. Pornoriikkelä. No niin, pornoriikkelä. Burn, bitch, burn. Pitääpäs ottaa tuo, kun tää hahmo kuoli, niin seuraava toi nyrkkirauta, niin pääsee kunnolla vistaamaan. No, yritin kumminkin. Mitä? Ja expo merkata, että siinä oli ne ankat. No, et sano, että se ei kuollu, saatana. No hei, en nyt kyllä merkkaa vähän paremmin. Niin. Tietenkö tästä jää kluutat, joo? Joo, täällä on tuo. Tuo on ihan mahoton tuo. No, se on kyllä mielestä vittu pukittaa taas, että ne on lisäännyt se healthiin. Kolme lyöntiä vielä aina tuo. Vaikka mun mielestä se ekaakin kyllä tuli ihan ylös. No, mä käyn sitten kompensoimassa tämän mun menetyksen täällä kärryllä. Mä grillaan vähän sen lihaa. Ai, ootpa sä antilias. Livestockilla. Mä oon kuullut, että se on semmonen meatloveri. Wink wink. Joo. Rakastelee aina lihaa, kun... Mahdollista. Kilohinta siihen otollisi aika. Otollisi otollaan kilohinnat. Se onko sulla kuumetta? Onko sulla kuumetta, kun täällä on kärryjä menee ja kaveria ei? Eikö ei vittu. Ne oli vähän sen verran. Hei, täällä on porukkaa muuten sitä. Häh? Mä en kuullut, kun mulla ei ollut kuulokkeita. Joo, ja tossa se meni vihollisi. Vihollisi? Kuka? Joo, on tää punainen kyllä. Joo. Joo, eikö se oikein se hämmiis taas mennessä? Joo, hämmiis heiluu sinä tai sinä. Mut joo, täällä on ovet auki, että kyllä täällä on sakkia. Ai voi.
Telin. Jos se tuolla on koiria ja kaikkea kivaa paskaa. Mä pysikö otan heittää ton... Molokin vai? Ei, kun ton miittiksen tosta, kun saana aika ahistavan. Ahisteleeksi sua? Ja... Täällä on tuo Beatle ilmassa. Noniin, tippu sepi. Hei, tossa on siinä, ese sinne yläpuolella on. Joo, joo. Missä? Ajaako nää on zombeja, saatana. Oliko? Nyt tuolta heitti. Joo, sinne menee zombi. Vai heittikö se mitään, mutta siellä näkyy. Siellä on kärpäset nyt, täällä on kämmelytkin. Joo. Joku taas saahan. Ja tossa sitten mä kiipeen ylös. Joo, mä heitin vähän tulta siihen. Mä kierrän vähän tätä toiselta puolelta kattomaan. Jostain täällä juoksee. Joo. Asuttu pari kertaa. Kiipeä siihen kattoon. Ammut saa sitä hämmiistä vai? En mä tiedä, joku siellä liikkuu. Tätä liikkuu siinä alakerroksessa, mä ainakaan tänä. Kerran osuttu. Meni takaisin alakertoon. Onko se muuten itteeksä? Mä en oo nähnyt kun se yhden eukko. Tuo ei tainnut olla eukko. Ainakin se piti sen... Sisällä vai? Joo, ollaan tässä ovella. Tossa juostossa ihan... Joo. Mä pidän tätä yläkertaa. Sä voit pääsiä kiivitä siitä, mä vien, okay. Jos haluat, niin mä katson sitä aukkoa sinne, että sinne. Vittu se tuli, se oli ihan tossa ovella. Joo, et en mä kyllä nähnyt kuin tää yhden. Tää on pomplan se pelle. Okei. Okay. Pistuu alas tätä. Aha! Tää oli haulikko pelle. Vittu, mitä ne pystyy olla? Aha. Toi ese ja just... Missä se ese on? Onhan siellä... Mä makasin. Pasihan sinne tuli riitti tulla. Ei, kun Pasiikin oli kuollut jo. Ei, kato, kun mä katsoin, että... Häh? Niin, siis mä olin kuollut ennen sitä niin, Pasiikin. Niin, kun mä katsoin vaan, että missä sä olit niin kuollut. Että... Ese ei se mikään kilpailu ollut. Niin. Se ei ollut saavutus, että kukaan kuoli ekana. Se ei ole. Miten vittu ne pysty olemaan siellä ilman, että se hämis vittu? Olisiko ne ollut siellä alakerrassa? Ihan alimmassa kerroksessa pyörinnössä. No, en tiedä, kun ne oli siinä heti, ne ootti ovella, kun Pasikin meni siihen. Joo, kun tuntui, että välillä tuo hämis on hyvin aggressiivinen, ja nythän tuo ei koskaan oikein käynyt niiden kimppu, että mitä se teki.
Onkohan se sille, että jos ne ei ole hakaannut sitä ollenkaan, niin sitten en tiedä. Ei mitään vittu. Miten minä ostaa haluan? Niin automaattikierros. Kyllä. Ei. Joo, nyt kyllä mennään automaattikierroksella. Minä en harrasta automaatteja. Todellakin ottaa. En. Oot semmonen vaihekeppimies vai? No ei vittu, yhden kyllä se vaihekeppimies. Hyvä. Jee. No, mulla jollekin vai sehän on kuollu se mun. Takuu varma voitta. No ei ooka. Täällä on valmis 50 levelinen. Olikohan mullakin muut? Ei tää on automaatti. Mut mulla on kyllä niinku hyvin necromanceria ja kaikkea. Joo, mulla... No en mä tiedä mitä... No on mulla kaikkea, kun mulla on tää. Tiedäkään. Necroa. No kaikki... No mun sniperityypit... Jotenkin... Niillä on paras selviytymisprosentti näköjään. Niin kun ne nynnyttelee niinkö. Eikä. Ei kai. Ei pidä paikkaansa. Ai. Ai vittu, semmonen korvaräyskäys. Ihmatonta. Joo. Saarasmies. Sinne meni viimeistikin tekijäoikeusmaksut. Hää, tällä roikkuu tämmönen pentakko. Olikos mistäs mä nyt näen jo? Kiveä pussikin sillä on tasa ja... No ne. Onkaan toi varmaan korotuspakettia. Lampaan suoli. Tippitappituu. Lampaan suoli. Niitä kun vähän pääsis nuolimaan. Ehkä. Bon appetit. Joo, vähän peti tenderiä. Oh, tender care. Vierestä tender careä. Love me tender, love me true, all my dreams come true. Ei, nyt tuli ne, teostomaksut takas. Yes. Ei musta sano yhtään. Tulee lasku, että joo, biisin räiskauksesta. Niin, mutta saatte käyttää, koska ei ole mitään tekemistä alkuperäisiin. No voi, kiitos. Niin saatte käyttää, mutta me kyllä hirjetään sitä ensin. Niin, mutta silti joutuu velottamaan. Kun me... Ihmiskunta ja ihmisyyttä vastaan. Nämä laskut lähtevät, joo. Automaattikierros. No niin, nyt kaikki ampuu ilman kopeliä. Jälä. Allahu akbar. Oi, nyt sinne meni taas vittu. Taas tulee sen aamu. Arabian teostumaksi meni sen. Niin. Ei tule enää öljyä. Öljyä autoonko. Joutuu tuolla mahtihevosella ratsastaan töihin. Kyllä. Et sä voi aina tehdä silleen, että kun jos pitää mennä töihin, niin tulla vie mut töihin ja hakee sitten, kun työpäivä loppuu. Hää, et on kyllä siistin näköinen toi karhumies automaattikäissä. Siinä on kyllä ihan paras, kun se ampuu vielä nyt toi karhu suu silleen läpäättäen. Jumala.
Ja se koettais haukata munaa. Koittaa, mutta kun ei yltä. Kaasella jarru jehuu jotain. Knock knock, ei vittu, se on karvamölli, hei. On meatlover täällä. Oi vittu, missä se käärme ilmastuu? Mato. Kärpänen käärme. Okei. Okay. Ei vittu, se haluaa mut. Ei vittu, sehän tulee tänne komeroon, saatan. Jumalaa huuttaa. Se halusi tulla samaan kaappiin sen kanssa. Enkä mä edes tuossa nurkassa. En mä edes tiedä, miksi mä, kun eihän mä ole mahu mitään äskille. No mutta kun nuo kaverit aina tykkää, siellä oli resiili, niin se oli siellä. No niin, onks täällä kärriä, tarvitsis niitä panoksia. Missä mä, ihan myrkyssä mä. Vaikas täällä yläkerrassa muuten aina on paukkuja. Meitsiltä on kyllä paukut ihan loppu. Ootko poltellut ne vai? Eihän täällä on ollut paskaakaan. Mitä helvetti? Ja ei kun panoksiahan sä olit vailla eikä mitään. Mä vielä ei muista, että... Joo, jotain vittu panoksia oli, ettei yhtään paskaa. Ei, joku ampuu tällä vieressä. Ei oo mä... Ai, ja minua vielä! Älä minua ammu! Mulla on vähän kärpästenkaan. Northeasti. Joku oli suuttu tänne... rouvan, niin mä sain ne kärpäst niskaani. Nyt. Apua! Nyt kun mä oon täällä tulimiehen kanssa. Mä tuolla sillalla oli sitten. On myös kauempana näköjään. Joo, pysy vaan suojassa, mä suojaan. Mä kerran kans täältä vähän kauempaa sinne kärrelle. Tarvii nimittäin oikeesti niitä panoksia, jos sieltä tulee. Mut tuu säkin nyt, Pasi. Aa, tänne. Tänne päin, että et jää sinne itteeksi jos taas. No mut eihän me voi jättää sillä alle tää yhtä kaveria. Mitä? Mä tämän molemmat tapet. Aa, se oli haulikko, mutta tuo on ihan paskaa tuo. Se kuoli se, mä tapoin siis se, kuka mua ampui, mutta... Joo. Mä pistän lataa se ja se ei ammu mitään, mutta silti mä kuolin sinne. Joo, tuolla juoksee tuolla sen kaveri sinne päin. Mäpäs nostan sut, Niko, tästä, niin... Ja varo, se kaveri on tulossa sitten. Joo. No niin. Mä pusken sitä, niin suetkaa. Ja. Mä hiilaan aikaa tosta nopeasti. Ai no, en mä sit puske, ei. Millä sä... Mistä sä ampus se kaveri? Voitan kun ääni. Nyt ne loppu ne juoksu. Joo, tuolla mä sain niinku viimeksi juoksevan sinne tota, näitä ruumiita kohti. Kun mä saatoin kuulla jossain täällä sitä askelia, mutta en ole ihan varo. Joo. Joo, mäpäs pusken tän sillä ylit. No, mä katson tätä vähän ristiin, niin ei kännellä aseilla paskaakaan tee, mutta... Risti. No, haluut sä niinku luutata ton vai? Mä vahein tässä sen aikaan. Oliko täällä lamppua? Eihän täällä ole. No mä luuttaan kanssa nyt tänne suojaamaan sen aikaan. Joo. Joo, täällä ei kukaan ampunut mua hengiltä. Niin se varmaan täällä... Joo. Tuolta lähtee kärpästä. Nyt, joo, tuolta tuli kärpästä. Mäpäs heitän vähän flashia sinne. Joo, se on tuossa kompoorilla siis. Mihin se ämmä meni, saatana? Nyt lentää lisää. Vai heitettiinkö me?
Joo, mä heittelen täällä. No mä passaan lamppua tosta, niin mä pistän ton tulille. Vai ei vittu, eihän täällä oo lamppu. Joo, tuolla sitten mä heitin ton... Tikoin. Joo. Jostainko me? Joo, täällä on. Kerran osuttu. Tuolta heitti flashi. Joo. Mitä vittua, kaveri? Kyllä semmonen saatana. Herran jumala! Tippu siis. Oliks täällä muita? En mä tiedä. Hoidellaan toi miittis tosta. Mihin sä sen tiput? Tähän. Aiku niin. Vedin sitä vittu automaatilla kylkeen, kun se juostostani. Ei joo. Mitään. Onks teillä korppikotkaa? On. Luo. Ei tainnut olla mua. Joo, tässä se kai. Joo, luo ainakin valkon. Mietitkö, jos on ollut single shotti tuhnu aseen, niin ei olisi ainakaan asunut. Hyvä, että... No niin. Oliko täällä kärryllä vielä ammuksia? Ei. En tiedä yhtä. Ei mä... Tässä on ammuksi. Meni tuossa tuli tästä luo. Pistä tästä tulille sen sieltä, jos mä käyn heittää sen yhden täältä. Ai siis veit sä ne molemmat Onhan täällä ammuksia vielä. Mitä sä huijat? Eikö se vienyt kaikki? Ei. Laita tästä nyt tän tulille. Ei, no millä? Munallako? Lampulla. Ai Jante, sori. Ei mulla oo lamppua missä. Joo, vein kärryt ja mä pistin sen ansan sen alle. Vein kärryt ja sitten, hei täällä on joku irtolaatikko. Tossa on lamppukin. No. Mut mihinkäs, mennäänkö me... Mikä tuo? Sano sä, sen sä saat paremmin. Fisting River Victorille. Joo, just sille. Mikä? No kyllähän sut pitäis tietää. Porket Rivers. Hei, tossa on ammuksia vielä. No en mä nyt sit enää ku. Okei. Okay. No mä otan se, voikohan, miksei totakin ammuslaatikkoa ostaa mukaan? No niin. Pitäis olla sellainen skill, että... Voit laittaa... kerätä kaksi ammuslaatikkoa mukaan siihen. Niin, laittaa sitä vaan kato konsujen tilalle. Niin, Fisting Victory Working. Mikä se nyt on se? Fisting for Victory. Niin. Pisti oveen kiinni tuon armorin nenäestä. Sitten mennäänkin pelikaanin muistiolle siitä. Käännetään kun... Muiksi, että vihataan kaikkia lintuja ja varsinkin lahtelaisia eläimiä. Niin, varsinkin lahtelaisia eläimiä, niin kuin pelikaania ja... Niin. Eiku hetkellä. Ei kun nyt mä muistan, mikä mun piti laittaa otsikkoa, että... pääseekö Mahtisonni Karvamikkelin vankilasta karkuun? Mulla on kyllä nyt vähän huono fiilis tästä. Näinköhän me selvitään. No ei nyt tommosella asenteella ollenkaan. Nyt mennään sille, että... Mennään kuule piippu laulaa. Niin, munat... Vaan nopeilla toiminnalla sinne. No mä pistän tosta tonne ylös ensin vähän mölliin. Mä kerran täältä puolelta sitten, mä otan vähän painetta. Mä tuun tässä Nikon perässä. Katsokko tonne suoraan, niin mä katon... Niin mä katon portaika, mutta ei kereä. Mä sä bleedaat, Niko. Joo. Mä tuun vaan sitä portaika. Mä pistän vähän myötäällä oveen.
Nää on aina just tämmönen klassikko, kun just kun katsot sinne toiseen suuntaan, niin eikö se vittu silloin tuu tohon, saatana. Täällä on panoksia sitten. Missä juoksee? Ottaa juosta tuolla toisella päädyllä missä. Saanko mä tästä? Saahan mä tästä heittää. Mä heitän kärpäset sinne toiseen päätyyn. Tai sinne keskelle oikeesti näkö. Joo, siellä toisessa päädyssä joku kärpästä. Rauva. Noin. Täällä olipa siinä panoksia sitten vielä jos. Joo, ei mä löysin jo täyteen. Joo. Mikäs kaveri tää oli? Mä ammun se, tota ku se... Just näin... Täällä oli toinen, tuli näkö tälle portaikko. Okei. Okay. Elikkä nyt pitäis sit yks vielä jossain olla vaan. Aina kaikki yllättää, kun mä just silleen lähdössä semmosella rennolla meininkin aina kävelemään eteenpäin. Mä vittumaan, että selästä tulee vielä joku. Nyt jos on tulta, millä sytyt tänne. Luutatkaa nyt eka, luuttaisiko ese? Eikö kun tuo luuttas, että ne mä en pysty enää. Toivos. Ai, niin mä heitän se. Hei tuolla. Varo, tuolla. Mä siinä yläpuolella, mä heitän tuon lampun tuohon. Tuolla. Pörisee. Mikä siinä on? Vihollinen. Pöris. No vittu se! Jollain vitu jousipaskala osuu. Niin justi. Mä en tässä osu. Tuva ese, tuva. Joo. Missä se nyt menee? Mä pläsiitän sen. Euroopassa yksikkö tulee sinut. Ei oo reilua peliä kyllä, ei. Todellakin. Toinen edessä ja toinen takaa ja fläseissä ja... Ai saa. Näistä hoijella. No mäpäs katoon, niin saa vielä tuon... Tuut sä luuttaappa sitä. Aijaa. Ei kun mä lähdin jakeltä pammuksia. Tuosta vielä tuulboksikin, jos haluaa ottaa. Joo, ei näy kyllä ketään. Mä pystyn hakemaan sitä tuuliboksia. Siis mä oon menossa jo. Menossa mä oon eka siellä. Luutsit sä tän? Mä oon luutannut jo, siis ja esekin luutti. Noni. Niko, mites Niko? I don't know. Hei, tää on Dolce Precision. No niin, ei sitä... No ei sitä oikein voi ottaa, mutta... Aloita se tulee, koska se on ihan mulkku jätkä. Joo, se oli kyllä ihan mulkku. Hei, toinen Bonti-tiimi on tulossa. Mitä elää nyt viitti? Täällähän tuhlataan kaikki panokset. No, mulla on pari panoslaatikkoa, jos tarvii. Mulla on tuolla yläkakkoskerroksessa oli panoksia. No niin oli. Joo, ne, mä... Joo, ne meni mulle. Täällä on vielä panoksia. Täällä päässä on sitä. Joo, no mä laitan sinne. Että mä kikkaan laittaa tänne. Mä laitan tänne ylös. Ai niin, täällä oli se yksi, mikä mä puriinkin jo. Joo, mä pistin noihin ala-aville, niin... Täällä on kanssa panoslaatikko. Joo, siellä oli siinä. Mulla on vielä kaksi ansaa sitten, niin mä laitan... Niin, täällä oli jo. Tuosta päätyovelta puuttuu ja tuolta. Mistä päätyovelta? Tää ylä, jos ne kiipee tosta noin tikas ylös. No, mä olis tuun laittaa sun. No, tää pääty on nyt aika hyvin. Onko sulla tulee toista ylhäällä vielä? Tossa kai. Ei oo enää, mä kävin laittaa tonne yhtä vaan. No niin. Täällä oli niitä karhurautoja oli täällä. Karhumiehen rautoja, joo joo. No ne alkaa olla jo niin likelle, että varmaan... ...ootella, että ne sieltä tulee. No niin, eli mä käyn kusella sillä aikaa. Onko ok? Missä te olette? Mä levitän tuon yhden panoslaatikon. Tartteeko joku? Pärjättekö? Mulla on tää. Ei vittu, et nyt lähde mihinkään, satana. Kun sä et vaikka siihen tuolille.
No voi jumalauta. No paskalle sitten. Mä laitan tohon nurkkaan sen, niin mä saan sitä. Jaha. Vituun perse. Kattoks joku? No vahingossa. Okei. No mä vahingossa, mutta en kattonut. No ne pyörii niinku tuolla nortin nurkalla. Joo. Tossa on sitten hiiliä, jos jossain vaiheessa tarvitsee. On täällä toisen. Mutta olikos täällä päässä nyt ylällä ansaa ja on. Täällä siellä on pari ansaa tuolla ja sitten siellä toisella puolella on myös alhaalla ja ylhäällä on tuolla toisella. Että... Ja tässä on kaksi, niin kuin, että ne on ne. Mä joo. Joo, askeleet kuuluu nyt. Oi jumala, mulla... Ei tää ei lopu tää kusi. Kato suuhun vaan, niin se on se kiertokulku siinä sitten. Tää on totta. Tää on esteetyksen samalla se. Hello, are you coming here? Tää puhuu niinku. Do you want to take the bondi? Hey guys, are you coming for the... We don't want to fight, I surrender. Nyt ei pysty. Hey, please kill those two guys and take the bounty and leave me, I have to pee. Aha. Yks on jo tässä meidän alakerrassa, mitä se siellä vittu voi olla? No onko se purkanut se ansa? Vai en minä tiedä, saatana. Äh, piitle ne ainakin toi ylös. Alakerrassa. Mä ulkopuolella. Nyt se piitle räjäyttää, mutta ei se haittaa. Tuu. Katsotaan, onko se tuolla... Mä laitan sinne chokepomppia. Ei, kun se on tässä päässä. Meidän päässä olla. Niin, niin. Sinne mä heitinkin. No ei se yltä. Mä vittu osaa se niin. No yltähän se tosta, kun heittää tästä reiästä tohon. Saat sä... Että... Saakahan tosta tonne... I'm king of the world. En tiedä lauloko se jotakin vai mitä se mussutti sinne, mutta... Kuka? No tuo vastustaja. Vai kuuluko se sulle asti? Ei mä... kuulunu mulle asti, eli se on siellä päädyssä. Niin, on kyllä täällä juoksentelee. No pitäis... No vittu mä noita ammuslaatikoita haa. Mä sit lähden mihinkään. Jaa, mä jätin se yhden ammuslaatikon sinne nurkkaan. Niin, niin, mutta siis mulla on kato tässä... Mulla on täyt ammukset, mulla on yksi laatikko valmiina maassa ja... Tiedätkö? Ei. Tiedätkö? En halunnut tietää tuota. Niin, koska kun mä ammun piippu kuumalla, tiedätkö, kaikki panokset, mä voin nopeasti sitä ottaa lisää. Mietin, jos sä lähdet pois siitä, joudut tähtiä. Nyt vähän niin kuin johonkin. No ne kiertää tonne. Tai kun ne kiertää tonne Northwestiin. Niin. Sieltä varmaan. Ellei sitten ne mene kärryjen kautta exitille, vai... Katsotaan nyt mitä ne tekee. Oliks vielä jollain näkö? Mulla on 4. Kehtaa turkata, että jääkö se yksi vielä kyttää tänne kun etiin ja... Ei näy ketään tänne. Mutta muistatko sä katsoa tänne alaspäin, koska se oli tosiaan tässä ihan mun alapuolella se. Ei, mä en ymmärrä miten se ei täällä sun alapuolella kaikkea. Se oli oma käsi. Kyllä nyt jotain tuolla häärii, mutta... Meillä on automaattinen karku heti, hän tykitti. Jotain, kun sä se tarkoitit.